23 kyydittää. B-ly. Live, love, laugh, hashtag feeling blessed, hashtag parasta just nyt. Jos jotain tällaista tekstiä löytyy huoneistosta seiniltä, se on merkki siitä, että taloudessa asuu sisäinen murjottaja. Sen sijaan 23 minuuttia hymyilee aurinkoisesti sisältäpäin pinnalta. Olemme tyyniä kuin ankat. Tervetuloa mukaan. Päivän päästä politiikkaa tuomassa keskuuteen rapealla paistopinnalla. Onko toipuminen woke-vyörytyksestä alkamassa? Jos näin olisi päässyt käymään, niin Netflix saattaisi olla kanarialintu hiilikaivoksessa. Toinen aihe, maatalous on tietenkin täysin hyödytön toimiala, jos vatsa on täynnä. Tänään spekutetaan kuitenkin tilannetta, jossa saattaisi olla sellainen tilanne, että vatsa on tyhjä ja maanviljelijä viljaa, että samoin. Jännä kakka vuosi 2022. Ja ensi vuonna, kun on meidän nimikkovuosi, niin silloin se vasta perke löytyy. Sä oot tilannut sen. Mä oon kuullut. Romahduksen syvimmän alhon vuoteen 2023. Ei, mutta lähinnä vaan, että ne viljat, mitä tuli tältä vuodelta, on syöty ja seuraavia odotellessa. Pettuleivän juhlavuosi siis luvassa. Hei, olisi kovin kiva, jos hommaisitte itsellenne jotain muodikasta päälle pantavaa. Ja tähän auttaa 23:n oma kauppa YouTube-räppänän sivussa. Löytyy tuosta alta se linkki siihen. Sieltä saa muun muassa näitä keräilyharvinaisuuksia, eli 23 mukeja. Käykääpä tsekkaamassa. Keskustellaanko ensin Netflixistä vai vertaan Netflixistä ekana, joo. Mulla on kielen päällä. Netflix tosiaan yllätti iloisesti ilmoittamalla, että heillä on nyt sellainen uusi korporaatiopoliisi, että jos työntekijät eivät suostu työskentelemään sisällön kanssa, jonka arvot eivät vastaa heidän omiaan, niin terve menoo. Joo. Erotkaa, parukaa helvetti. Kyllä, teidät on ylennetty johonkin toiseen yritykseen, olkaa hyvä. Ja tässä on taustalla tietysti Netflixin esimerkiksi Dave Chappelle-spesiaalit, jossa Dave Chappelle sanoi rumasti transporukasta, ja sehän ei jumalauta käy. Paitsi että nyt vaikuttaisi tosiaan siltä, että kyllä se käy. Joo, tämä Elon Muskihan tässä kommentoi, totesi, että Netflix ei enää voi katsoa, kun siitä on tullut niin woke. Hän puhui mielen woke-viruksesta, joka on tartuttanut myös Netflixin toimintakulttuurin. Joo, en yhtään ihmetellä, mutta se on hienoa, että tollainen ladataan Netflixin johdon toimesta koko henkilökunnalle. Et voitte lähteä kävelemään, jos ei maistu. Tuleepa mieleen, että esimerkiksi Spotifyhan otti pikkasen niin kuin härkää sarvista samaan tyyliin aiemmin tämän Joe Rogan-keissin kanssa. Se oli vähän niin kuin istumalakko. Nälkälakkoa ei voinut mennä. Sä ymmärrät, se on ikävä kurni vatsassa. Mutta jonkin sortin tällainen boardroom-mielenosoitushomma siellä oli. Ja joku sai silloinkin fudut. Nyt suuri kysymys on se, että onko tässä tällainen käännekohta cancelointikulttuurin näkökulmasta, että onko 2022 vuosi, jolloin firmat toteaa, että tämä toksinen tapa, missä ihmiset väittävät, että he loukkaantuvat niin pahasti sellaisesta sisällöstä, joka ei täysin vastaa heidän omaa poliittista arvopohjansa, niin on riittävä syy sille, että ruvetaan boikotoimaan tai mennään kapinaan firman sille. Tuliko mitta nyt täyteen? Mitä sä luulet? Mä luulen, että tämä koulukiusattujen kosto, sen apex point alkaa olemaan takana päin. Eli nythän koko maailma on pidättänyt hengitystään, kun muutama sellainen persona non grata on halunnut tehdä myrskyvesilasissa kulloinkin jopa etsien tämän tyyppisiä kohteita, kuten nyt esimerkiksi Netflix. Varsinkin valkoisten miesten 40 plus V johtamia isoja organisaatioita, mitkä tekee kovasti voittoa. Niin ikävän kapitalistisia niin, ovat. Niin niitähän pitää tietysti heiluttaa, minkä ehditään. Mä oon toiveikas sen suhteen, että tämä sairaanpöpeily on takana päin ja todetaan, että okei, mä ymmärrän, että sulla on ollut vaikeaa kaikkea, mutta nyt panu vittu. Että sulla on se leikko siellä patterin välissä, niin. Yksi kappale, mutta se ei ole meidän ongelma. Just niin. Se on sun ongelma. Otas jos pois ei maistu, siellä. Niin panu vittu. Toi on hyvä.
Ja siis tässä on taustalla tosiaan tämä progressiivinen uusvasemmistolainen ajattelutapa, joka tiivistyy kriittiseen rotuteoriaan, joka on pyyhkässyt Yhdysvaltoja läpi. Ja tässä BLM-yhteydessä ehkä kaikkein näkyvimmin. Patsaita on kaadeltu valikoiden. Jeffersonin ja Humen patsaat on haluttu kaataa, mutta Marxin patsaaseen ei ole kajottu ja näin edelleen. Tällainen ajattelutapa on ollut niin kuin tässä aika yleinen. Niin ehkä se käsite, mihin tämä kiteytyy, on tämä antirasismi. Kai niin kuin hyvän kuulon edes, että vastustetaan rasismia. On. Ja mikä tämä oli, nyt en tiedä tarkkaa yksityiskohtia, mutta joku tällainen pössis on, että ajetaan tällaista päivää, että valkoiset joutuu olemaan himassa. Mikä tämä? Ei, mä nyt kuulostaa hyvältä. Tällainen idea oli, että tänään valkoiset joutuu jäädä kotiin vaan sen takia, että ne on valkoisia. Joo, tämmöinen niin kuin casual Friday without whites. Sehän tässä nyt on ongelma, että kun tämä on ruvennut paljastumaan, ei ainoastaan meille, vaan myös firmojen johtajille, että tämä antirasismi itse asiassa tarkoittaa käytännössä samaa kuin antilänsimaalaisuus, antivalkoisuus ja antimaskuliinisuus. Eli kun lähdetään näitä kaikkia vallan rakennelmia purkamaan, niin lopputulos on takuulla pannukakku. Joo, siltä se vähän vaikuttaisi. Nyt mä en tiedä sitten, että koska esimerkiksi Netflix, niin ollaanhan sieltä totta kai oltu hiessä. Sisällön suhteen voisin kuvitella, en ole koskaan sinne mitään tuottanut sattuneesta syystä, mutta voisin kuvitella, että sieltä tulee aika monen nivaska erilaisnäköistä, että mitä tässä ei saa olla ja mitä saa olla ja näin poispäin. Mm. Eli tällainen vähän niin kuin dokumentti, mikä tarkoitus on kertoa, että minkälaista sisältöä nyt saa olla, niin eihän tämä nyt tietenkään tarkoita sitä, että Netflix on jatkossa kärkkäisestä seuraava. Mm-hmm. En tiedä, olisiko tämä enemmänkin semmoinen niin kuin toipuminen, tervehtyminen jostain sellaisesta kulttuurin olotilasta, joka oli vähän mutkalla. Mm-hmm. Musta se on huvittava, kun trigger warning käsitettä, joka liittyy tähän skeneen, niin kuin tiedätte, niin sitähän käytetään sellaisena käsitteellisenä ikään kuin pyssyn liipasimena, että se on niin kuin väkivaltaa, puhe on väkivaltaa, se tuhoaa ihmisiä ja näin edelleen. Niin siihen nähden, niin jos joku voi puheella satuttaa, niin ajattelepa nyt sisältöä, missä esimerkiksi on aseita, niin sehän täytyy jokaiselle sisällissodan uhrille niin olla tämmöinen niin kuin trauman uusintava. Mm. Tavallaan että niin kuin koko Netflixin sisältö, eikä vaan Netflixin, vaan koko yhdysvaltalainen populaarikulttuuri pitäisi kieltää, koska se laukaisee flashbackit traumoista kaikille ihmisille, joilla on joskus ollut se Lego siellä patterin välissä. Eli jos tätä olisi niin kuin jatkettu päätyyn saakka tätä sensibiliteetin nostamista ja tähän woke-ideologiaan mukautumista, niin sitten lopulta olisi varmaan kielletty kaikki minihameet ja aseet ja kaikki laittomuudet. Siis lopputulos olisi varmaan ollut sellainen televisiotuote, jota kukaan ei todella olisi halunnut katsoa, koska se olisi ollut niin helvetin tylsää ja totista ja puisevaa. Mm. Se, mikä tässä on kuvattavaa tässä woke-touhussa, on se subjektiivisuus, että riittää, jos minulla itselläni on nyt tällainen kokemus, että tilanne on uhkaava, niin se jotenkin riittää siihen, että minä alan huutamaan, että kaikki säännöt uusiksi, koska mulla ei ole, mitä noilla on. Ja heillä on hieno sanakin tähän, kokemusperäinen tieto, niin, mikä saattaa olla tai saattaa olla olematta ristiriidassa faktojen kanssa. Mutta minusta taas herkullisinta on ehkä se, että tietenkin korporaatio maailmassa kun ollaan, niin se mikä tämän make it or break it ratkaisee tämän tilanteen on tietenkin se, että et tekeekö firma tappiota vai tekeekö se tulosta. Vokillahan ratsastettiin ja tehtiin rahaa, Ben & Jerry's julisti lippukädessä ja sitten tuli Gillette, joka yritti myydä miehille toksisuutta paketoituna parraajan välineisiin, niin hän joutui alas kirjaamaan sitten miljardien tappiot. Se ei sitten enää ollutkaan ihan niin järkevä muuvi. Niin tämä, missä me puhutaan nyt siitä, että ruvetaanko vouhoituksesta pääsemään eroon, niin käytännössä voi olla vain yksinkertaisesti yhteenveto siitä, että hei, tämähän ei ole hyvä bisnestä. Mm. Kapitalismi tulee ja pelastaa meidät täältä. Kenties. Jännä nähdä vaan, että miten nopeasti tämä nyt, jos oletetaan, että tämä on merkki oikeasti jostain niin kuin suuremmasta muutoksesta, että Netflix otti tämän nyt puheeksi, koska tietyllä tavalla heilläkin on se paskamainen puoli, että siellä dyykkasi kuitenkin se pörssikurssi aika tavalla, että nyt, että onko tämä kuitenkin sellainen purkkafiksi tähän tilanteeseen, että ajateltu, että
viestintätoimiston kanssa mietitty pääpuhki, että miten helvetissä me tehdään. Ja... Mutta jos se lähtee nousuun, niin silloin Elon Musk on ollut oikeassa ja se sisältö on niin sietämättömän kehnoa sen takia, että se on niin woke. Joo. Että jo, korjausliike pitääkin tehdä, mutta aika näyttää. Ja sitten nämä liikkeet, että kuinka niin kuin nopeasti tässä nykyisessä ympäristössä muuttuu kulloinkin se juttu, mistä nyt puhutaan päivittäin. Et me 2 vuotta tuossa pelättiin, että ihmiset kuolee kadulle, kun ei pääse satana sairaaloihin, ellei kaikki tottele just niin kuin me sanotaan. Niin, korona on muuten vähän niin kuin unohtunut. Joo. Kuulostaa ihan uudelta sanalta jälleen. Tuoreet kuulonen. Kuolinluvut käsittääkseni on niin kuin korkeammat kuin koskaan, mutta ei se ketään enää kiinnosta. Koska siis alun perinkin tämä koko homma on niin kuin tiedotusprokkis. Ja sitten tiedotusprokkis menee vähän niin kuin niin, että sitten kun se tiedotusprokkis siirtyy johonkin muualle, niin sitä vanhaa juttu ei enää ole. No, Joo, tiedotusprokkis osittain sitä, ja sitten osittain se on se vaan tapa, millä parvi kiinnittää huomioonsa tiettyjä asioita. Et siellä ei välttämättä tarvitse olla harmaata eminenssiä takana, joka vetelee naruista. Mm. Mutta selvää on, että et se ei millään tavalla vastaa todellisuutta, se tapa, millä oltiin keskitytty koronaan ja sitten unohdettiin koko kyllä, homma. Kyllä, kyllä. Joo, ja siis mahdotonta määritellä, kuka vetää naruista ja missä on ikään kuin keskusjohto, koska sellaista tuskin on. Elon Musk ainakin vetää naruista, se on varma. Joo, mutta niin tuli vaan mieleen, että jos katsoo tätä nopeus, millä ollaan siirrytty tästä asiasta, mikä oli vain ja ainoastaan kaiken pahan alkuja juuri, ja kaikki huomio piti kiinnittää siihen. Hmm. Niin nyt kaikki, että jos joku asia ei liity Ukrainaan, niin se on tavallaan ihan turha. No ensin oli tämä korona. Se meni kyllä aika hapoille. Rupesi todella riittää. Sitten tuli Ukrainan sota, sitten oli NATO. Ja nyt musta tuntuu, että seuraava vaihe pitää taas kohta keksiä, koska tässähän on tietynlaisia tapahtumia ollut. Että pitää varmaan seuraava katastrofi tai tämmöinen niin kuin polttopiste. Niin se pitää keksiä. Tuli muuten mieleen tässä nyt, kun sä puhut näistä katastrofivolttopisteistä. Onko tuttu tämä Raamatun 4 maailmanlopun ratsastajaa? Joo, eikö ne ole ilmestyskirjan hourupäisimpiä osioita Raamatusta, eli parhaita? Joo. Siinähän, muistuuko mieleen, mitkä nämä 4 ratsastajaa ovat? En niin hyvin en osaa katekismusta. Joo. Siinähän on, numero 1 on tauti. Ja sitten numero 2 on sota. Ja kolmantena tulee, arvaatko mikä? Bill Gates. Ei, nälän hätä. Ai. Ja 4. vasta on sitten kuolema. Eli tällaiset ratsujoukot, en sano, että on liikkeellä, mutta yksi teoria. Näillä voisi lähteä niin kuin maailmanloppu sitten käyntiin. Mm. Sillain niin kuin sujuvasti. Mutta niin, oikeastaan vielä se, mitä mä tuossa nyt yritin äsken lässyttää, on siis se, että tämä nopeus, millä mennään, että mikä on tällä hetkellä kiellettyjen sanojen listalla tai mistä ei saa sanoa jotain mielipidettä, niin tämä muuttuu niin nopeasti, että voisi kuvitella, että esimerkiksi tämä woke voisi ikään kuin kadota kyllä niin kuin yllättävänkin nopeasti jengin tutkaruudulta, koska suurin osa porukasta on silleen, että ajaa, että nyt ei olekaan enää coolia mennä Pride Marsille, että sieltä ei saakaan enää irtopisteitä, no ei mua sitten se kiinnosta, että mennään johonkin muualle. Se voi olla. Sitten se vaatisi myös sen, että esimerkiksi meidän hallituksessa on ihmisiä, jotka allekirjoittaa tätä ideologiaa, niin kuin keskeisiä opinkappaleita, että heidän pitäisi sitten kanssa luopua siitä. Että vaihtoehto on se, että mediahuomio kääntyy johonkin toiseen polttopisteeseen ja sitten tämä jatkaa etenemistä siellä hiipien siellä rakenteissa kohti vallan kahvaa. Tai sitten vaihtoehto on se, että jengi todella vaan pudottaa työkalunsa ja toteaa, että mennään tekemään jotain muuta, että fuck this shit. Mutta mikä sun näkemys on, että kun, jos me todetaan, että tämmöinen hybris on käynnissä koko niin kuin maailmassa, tai ainakin niin kuin siltä vaikuttaa, että sykli on niin helvetin nopea, että koko ajan vaihtuu aihe ja vedetään hirveällä kierroksilla, niin mikä se niin kuin selittää, mikä se perimmäinen syy sille on, että on niin kovin nopeaa tämä tekeminen tällä hetkellä? Mä luulen, että se on se vain yksinkertaisesti se massa, mikä on tässä polttoainetankissa, että kun ikään kuin ajoneuvo kääntyy, niin se matsku tavallaan, en mä tiedä keskipakoisvoima tai mikä se on, mutta siis, että kun sulla on tarpeeksi massaa jossain, niin ne korjausliikkeet on niin kamalia. Eli onko se sosiaalisen median syy? Pitäisikö Instagram? Niin. TikTok pitää kieltää. Kyllä sä nyt ymmärrät, siis koko tämä
YouTube. Pöystihän on kuitenkin. YouTube-ettekielä. Kun ongelma on siinä, että nykyään jokaisella pitää olla niin kuin perseeriä lisäksi myös joku mielipide kaikki asioihin. On kumma juttu. Ja senkin takia, okei, okay, mekin tiedät tätä ohjelmaa, mutta siis niin kuin. Ihmisillä on vähän sellaisia tapoja, joo. Niin, mutta sitten pitää ilmoittaa julkisesti, ja jos ei sitä ole laitettu someen, niin sitä ei tavallaan ole olemassa. Niin se on vähän niin kuin se aamupala, ylellinen aamupala, jos ei sitä laita Instagramiin, niin onko sitä edes syöty? Niin, kuvat on nähtävä. Lähinnä tässä yritän vaan sanoa sitä, että onko se kuitenkin sitten, että tuossa on niin paljon niin kuin massaa kyydissä kaikessa tuossa keskustelussa, mikä globaalisti velloo, että sitten ne paniikit ja niin kuin korjausliikkeestä tulee sillä lailla, että sä tiedät, mitä autolle käy, jos se yrittää mennä kurvista liian lujaa. No valitettavasti. Niin massa työntää sitä sinne. Mulla on kokemusperäistä tietoa. Ehkä sillä just, että ihmiset pystyy muodostamaan salaman nopeasti kalaparvia, jotka on isompia kuin koskaan historiassa. Ja sitten kun ne tekee tämmöisiä päättömiä laumavaiston varassa toteutettavia käännöksiä, niin se on se massa, mistä sä puhut. Niin. Et ehkä mä oon itse asiassa aika samaa mieltä. Mites sitten, jos puhutaan nälähädästä, mitä nyt sitten luvataan, niin uskot sä, että tässä on niinku tulossa, vai onko tämä vain jotain mediaspektaakkeleja, mitä nyt pedataan, niinku, että johon pitää jo etukäteen suhtautua kriittisesti, että taas ne löytää uuden asian, että ensin ne kiihkoilee koronasta, sitten kiihkoilee Ukrainasta, seuraavaksi nälähdästä, niin uskot sä, että on tulossa jotain? Uskon. Okay. Uskon. Siis silleen, että ainakin ruoka kallistuu, ja ainakin, jos ei se meihin vaikuta sillä tavalla, kun se vaikuttaa esimerkiksi jossain kehittymismaissa, jonne ennustetaan niin kuin erittäin väkevää, jotka on niin kuin riippuvaisia niin halvasta tärkkelyksestä ja kaikesta, mitä nyt esimerkiksi vaikka Ukrainassa tuotetaan, uskoisin, että tilanne on monessa paikassa helvetin paljon pahempi kuin meillä. Pitäisikö itse asiassa lähteä kerimään tuosta näkökulmasta, ottaa ensin tämä maailman näkökulma? Otetaan maailman näkökulma. Maailman näkökulma, maailman näkökulma on se, että YK siis sanoo, että miljoonat saattavat kuolla nälän hätään, siis jos Ukrainan satamat pysyvät kiinni. Eli Ukraina on tuottanut, onko se maailman kolmanneksi isoin vehnän tuottaja. Mm-hmm. Ja sitten niin kuin ollaan tässäkin ohjelmassa puhuttu, niin muun muassa Pohjois-Afrikka ja Libanonin kaltaiset maat, ne on tosi riippuvaisia vehnästä. Ja ehkä siis ensimmäisiä paikkoja, missä saatetaan alkaa näkeä sitä todellista kärsimystä. Mutta eihän tämä niin kuin rajoitu niihin muihin maihin, vaan siis Suomessa vedetään kanssa kädestä suuhun. Ja hintojen nousu uhkaa torpedoida koko maatalouden. Kyllä. Yle uutisoi, maatalouden tuottajahinnat nousivat rajusti alkuvuonna. 18% on vuoden takaisesta ollut tuottajahintojen nousus, näin Tilastokeskus kertoo. Ja nyt sitten viljan hinta erikseen. Tämä on niin kuin näitä tuottajahintoja, mitä tuossa luettelin. Mutta viljan hinta kuulee 74%. Oho. Edellisvuoteen nähden. Siis ilmeisesti siis vuodessa on kaksinkertaistunut lannoitteiden hinnat. Sehän on niinku, mitä se sitten tarkoittaa prosentteina, jos 100%, jos joku tuplaantuu jonkun hinta. Niin. Aikamoisia nousuja, 100%, 74%, ja siis niinku, tuolla nyt vähän niin kuin sanotaan, niin tämä saattaa olla vasta alkua. Kun ne prosentit ei lopu siihen 100, vaan sitten mennään yli niin, että paukkuus tulee 200%, sitten tulee 300. Mä oon ymmärtänyt. Siis, että Venäjältä on tullut meille ja muualle maailmaan niin näitä lannoitteita aika tavalla. Ja Valko-Venäjältä, ne on tehnyt potassiumia paljon, mikä se nyt suomeksi onkaan. Mm-hmm. Niin se on nyt kans vähän niin kuin pudonnut sen paljon puhutun esirippu väärälle puolelle. Kyllä. Ikävä kyllä. Mä en tiedä, mä yritin tuossa kaivella, että miten hallitus on meinannut nyt tähän sitten reagoida. Ja on pyöritelty erinäköistä tukipakettia, eikö niin, tukipaketti. Mutta jos sä mietit suomalaista maataloutta, vuonna 1995 ne tuli traktoreilla, kuule perkele, pääkaupunki ja pani heinäpaalit palamaan eduskuntatalo edessä. Legendaarisin suomalainen mielenosoitus ikinä. Niin. Ehkä joku Lapua liikkeen marssi sisällissodan jälkeen tai jotain saattaa olla niin kuin legendaarisempi, mutta se maanviljelijöiden mekkalointi silloin. Televisioaikakauden niin. Näyttävin ne vielä. Ne heitti niitä sijaanpäitä jotain siellä eduskuntatalon portailla. Tukevaa meininkiä, mutta jo siitä asti, eli ihan näistä EUn alkuhönkäyksistä meillä, niin on ollut selvää, että maanviljelijää kusetetaan. Ja nyt sitten
tuossa kun katsot noita, että jos vedenpinta on ollut niin kuin maanviljelijällä tuossa ylähuulen tienoilla, että riittää happi, niin kyllä mä veikkaan, että näillä hinnoilla niin kuppi on niin kuin kauan sitten mennyt nurin. Ja tätä on yritetty myös erilaisilla tukiaisilla ja veivauksilla tietysti tasaa tätä maanviljelijän ahdinkoa. Ja nyt jos laitettaisiin vähän ekstra tukiaisia maanviljelijöille tässä kohtaa, mikä on siis vissiin hallituksen tarkoituskin, niin se voi tulla paljon halvemmaksi. Laittaa sitä rahaa nyt heille, jotta me saadaan sato sieltä, kun se tilanne, jossa he eivät sitten saa satoa, koska ei ole järkevää viljellä, ja sitten ruvetaan ostamaan maailmanmarkkinoilta ja kilpaillaan koko maailman kanssa, siis aivan poskettomaksi paisuneiden hintojen kanssa, niin se tulee ihan helvetin kalliiksi. Ja sitten Sane huomauttaa, se ei välttämättä ole pelkästään kalliiksi, vaan se voi osoittautua ainakin ajoittain mahdottomaksi. Indonesia kielsi palmuöljyn viennin ulos maasta. Siis tyyliin yksi maailman käytetympiä, siis ruokaöljyjä. Onko tämä niin, nimenomaan suojaustoimi, jolla he varmistavat, että heille riittää paljon? Juurikin näin. Voiko Indonesia sitä juoda? Kai sitä voisi tehdä kaikenlaista sillä, hei, käyttää liukkarina. Indonesia kieltää palmuöljyn viennin ruokaöljyjen hintoihin nousupainetta. Niin, maailman suurin palmuöljyn tuottaja ja viejä. Sitten kieltää loppuun kaiken popcornin syöminen. Ukrainahan syyttelee, että Venäjä yrittää tahallaan aiheuttaa nälänhätää, että he pöllii ne viljat sieltä ja estää, että sitä ei saada maailmanmarkkinoille. Se voi olla Ukrainan propagandaa, mutta se on vissiin totta, että se Ukraina on tosi keskeinen, ja jos siellä pommit paukkuu, niin tuskin ne maanviljelijät hirveästi pystyy tällä hetkellä pitämään huolta pelloistaan. Ja sitten kannattaa muistaa, tämä sota, niin ainoastaan kiihdyttää sitä, mikä on muutenkin tuloillaan ollut kaiken tämän. Meillä on vieläkään maksettu mitään hintaa tästä pandemiasta lopulta. Sitä on annettu elvytysrahan päälle ja muuta. Niin nyt tulevina vuosina jää ylipäänsä nähtäväksi, että minkälainen skriitta tästä kaikesta jää. Okay. Niin kuin maailmaa. Mä luulen, että tämä on kohtalon kysymys Suomelle siinä mielessä, että meillä on niitä tiettyjä asioita, mitkä olisi nyt tehdä jo aikoja sitten. Jos ei niitä tämän kriisin ikeessä pystytä tekemään, niin suomalaisten elintaso tulee laskemaan pysyvästi. Me tullaan oikeasti luisumaan pykälän alaspäin. Se saattaa olla vasta alkua. Ja sitten ottaen huomioon, että jos Bruce Springsteen alkoi käymään meillä useammin keikalla sen takia, että Pietari aukesi, ja niin kuin verrattuna siihen 80-luvun tilanteeseen, missä oli rautaisirippu tuossa itärajalla, okei, meillä se oli vähän silleen ja silleen, mutta pointti on sanoa, että nyt kun toi nousee jälleen uudestaan toi muuri, niin täällä ei tosiaan niin kuin Amerikan perkeleet juokse täällä maailman viimeisessä kolkassa sitä vähäkään, mitä ne on jos aikaisemmin. Tai sitten he juoksevat tuomaan ohjuksia ja pommeja, mitä nyt kaikkea. No joo, ne on rauhanpommeja tietysti. Rauhanpommeja tulee joka suunnalta. Kyllä, lähinnä vaan, että täällä ollaan niin kuin aika nurkassa suhteessa siihen, mitä me vielä oltiin niin kuin muutama vuosi sitten, silloin kun Venäjä oli auki. 2.3. jatkaa tämän aiheen seuraamista. Tämä on ehkä tämän vuoden yksi kriittisimmistä keskusteluista. Ja ei voi sanoa, etteikö se olisi nyt ennalta näkynyt, että kriisiytymässä on koko maan talous. Ikävä kyllä, se on väkinäistä. Koska kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas. Kaksikolmosen kyydittää. B-ly.